No, käy vähän pikku aamulenkki. Tuolla on joku vesilintu poikua tuolla. Todella paljon on täällä mustikkaa ja puolukkaa. Onko hirvelle? Sitäpä se on ensimmäinen päivä lähtenyt käyntiin. 1,5 kilometriä on nyt tultu. Eikä se yhden linnun usva ajo lentää. Mutta ei ole meillä muuta hajahavaintoa. Eli se oli kuuluhavainto. Saa nyt nähdä, onko täällä mitään. Nyt kun tulisi joku hyvä paikka vielä. Onko usva lähtenyt hienoihin maisemiin? Seisauksia tuossa. Hihnaa ainakin paikalla. Tuolla kato voisi olla kans. Todella. Hei. Lähti sit. Näin. Näin siivetkin tuossa. Se oli pari. Mulla repki. Ei ota. Usva. Opettelehan seisomaan. Sä jäät usva auton, tai mä en ainakaan metäisi. Siitäpä se toinen päivä, metsästyspäivä lähti liikkeelle. Eilen 10 lintua löydettiin, mutta ei se usva yhden annutta seisontaa niille ottanut. Eikö haisu vaan, eikö vielä koira seiso. Kuitenkin taas uusi ympäristö verrattuna kyykkyihin. Niin uudenlaiset linnunhajut, pitää sen se tietysti seistä. Mut katsotaan, mikä on tämän päivän tilanne. Hieno keli on kyllä ihan mahdottoman hieno keli. Mikael lähti tuon toisen kaverin mukaan. Jospa sieltä tulisi sitten pätkä, jos ei meillä onnistu. Voisi videon tehdä tästä hommasta. Siinä on sellainen pikkuinen kivi. No mitä se usva? Etkö ole löytänyt lintuja? Niin. Etkä. Missähän ne meidän linnut? Missä? Osaatko sanoa yhtään? Vaikka vitkö sä ajelemassa? Näin hienot maastot. Suolämpäreitä ja kosteta mehtää. Avosuota. Mehtäpuskia. Ihan viimeisen päälle maasta, mutta ei vaan mitään löydy. Jänis. Tästä tuo. Seisoo alaspäin.
Ei osunut. Teeri. Se oli aikuinen. Hyvä, tule tänne. Nyt ollaan märällä. Katsotaan, löytyykin täältä märältä lintuja. Hyvä! Hieno kuva saatiin. Hyvä! Eli tuonne päin, Emil. Tuonne. Lähdenkin nyt Usvan kanssa kahdestaan. Pojat lähti toisen koiramiehen mukaan. Se on kyllä Usvalla sattelo kaju. Ei oo kuompaa. Kuompaan kuljaille. Joo, lähdin tänne ihan eri reittejä. Ei hirveänä otoksia oo. Katsotaan, jos se jonkun seisonnan sattu saamaan. Niin se olisi jo plussan puolella. Mä meinasin upota suuhun äsken. Mä en reilu polovia myöten meni, mutta onneksi sieltä pääs pois. No niin, hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Siellä pitää olla nyt erämaassa. Niin. Ja mukavat maisemat kyllä. Nyt alkaa ne mehtuumaasta. Tuossa oli suota, oli jonkun verran tuossa kun tultiin, semmoista aika märkkää suota, mehtästä suota. Se oli kyllä vähän turha pätkä. Eli ei ole lintuja vielä näkynyt, muutama kuukkeli siellä. Voisi lähteä ihan mitä tahansa, on sen näköinen maasta. Tuolla olisi tommonen pusikko tuolla toisessa päässä. Pitäisiköhän siitä mennä. Märempi kohta. Ihan on vasta tuuli, eli koiralle paras mahdollinen keli. Ja semmonen ihan kuitenkin selkeä tuuli. Tuossa oli linnunjälkiä Usva sammalessa, niin ei voi olla kaukana linnut kyllä. Kaivelepa esille. Siinäkin on vaikka kuinka paljon jälkiä. Missä ne linnut? Tässä ihan tampattuna.
hyvä. Tämmöisessä räässä eikö se kadelinut täälläkin ole? Saukkeen suo. Katsellaanpa vähän karttaa. Ihan kun olisin riekon ääntä kuullut, Usva oli paikallaan, mutta kun ei se lähtenyt perään mihinkään. Kyllä riekko maasta tässä. No niin. Mikä se on? Ensimmäisen kerran tällä reissulla nimittäin piippas tutka. Mikä siellä on? Onko siellä riekkoja? Ei tainnut kuitenkaan olla. No mä leikkeen jo säikäytti. No toppa Usva, kun on kommeet maisemat. Meito kävelee tuolla. Irti. Hienosti! Hyvä! Hienosti! Näitä me etsitään! Niin! Hyvä! Hyvä! Näitä me etsitään! Joo, hyvä! Oi, että on iso lehto! Eikö on nyt voikainen, mutta on tajuttoman. Kolmas sulukaan lyhyt, mutta on iso kuin mikä. Usva oli tuossa eessä, niin näin, että mehto lähti meidän niin kuin sivulta. Sivulla käveli noin. Ei ole vaaraa, että koiraa ampuu tai. Niin paukkautin tuonne maahan. Se oli äsken päivän toinen mehtotilanne. Ensimmäisen Usva ajo lentoon. Se varmaan ei se käveli jonkun matka. Ja sitten Usva törmäs. Eihän tuo nyt ihme oo. Mutta nyt tässä on taas mehtomaista maastoa. Samanlaista kuin missä äskeinen mehto oli. Aina huono puoli, että on koko päivä kävelty vastatuuleen, niin nyt sitten tulee se myötätuuli. Myötä tuli ossuu sitten. Et sillä se ei Usvakaan äsken sitä varmaan haistanut, kun ihan täysin myötä tuli. No nyt tuntuu kyllä, että vähän sivulta tuli. Kyllä taas ajuu, kun se hihastelee.
Mene vaan. Siitä olisi melkein voinut jo ampua. Teeri lähti. Usva oli taas ihan tuolla sivulla. Ei tosissaan haista niitä. Usva, et mene perään. Ei mene perään. Ei mene. Teeri lähti siitä. Hyvä, hyvä. Oliko siinä teeri? Sitä ihan mahdottomasti merkkaalle kyllä noita lintuja. No niin, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Rupesiko niitä lintuja löytymään? Taitaa vielä mennä vähän alaspäin. Ootin kyllä, että Usva olisi saanut jonkun seisonnan, mutta ei ole vielä herännyt oikein. Kyyhkyjähän se seisoo, mutta katsotaan, ensi viikolla pitää käydä vasaanissa, että seisooko se niitä. Toinen oli, että kyllä oli harvassa linnut nyt. Täällä ei ole varmaan. Ei ole varmaan onnistunut pesinät. Kyllä siltä vaikuttaa. Ykköslintuja melkein kaikki. Kylläkin noita poikasiakin on, mutta yksittäisiä poikasia. Tämä Usvalle oikeastaan oli kunnon hakutreeni vaan tämä. Sinänsä kun se ei seissy, niin ei haittaa, vaikka niitä lintuja ei paljon ollutkaan. Tämä on lintutilanteita. Tirreellä oli se jalkakippeni, eikä hän ottaa mukaan, muuten olisi varmaan vähän erilainen saldo ollut. Ai että, täältähän tulee hyvät löyn. Höyry tulee tuolta yllä. Niin se vähän tulee, mutta kuumat löylyt tulee. No varmasti.